Jaa, morjesta vaan kaikille, se on Temetsu täällä. Tervetuloa takaisin Serma Ancient 4 Thieves Endin läpi pelulta. Viimeksi me oltiin meren pohjassa vähän sukeltelemassa etsimässä tavaroita, tai kaikenlaisia tavaroita, ja löydettiin kuparia, kun se oli, taisi olla. Ja mä kuvaan tätä heti tähän perämin, kun mä kuvasin edelliseni. Mä kuvaan vähän etukettiin näitä, niin voisitte aloittaa The Evil Within 2 kuvaamista. Näillä näkymin siihen ei tuu facecamia, koska kiitos Twitchin, koska se ei meinaa toimii ikinä, kun pitäis. Ja meillä on luku 4 normaalia elämää taisi olla. Siinä kun Nate ja Elina menevät naimisiin. Hetko, onko tuossa sali tuolla taustalla? Itkeekö se vai ei? Polttaako se sitä röökiä? Mä en tiiä, koska se valee joku jompi kumpi niistä. Varmaan niinku parhaat häät, niinku parhaat. Tuo on varmaan paras paikka pitää nuo häät. Missä noita edes pidettiin? Mä en tiiä. Tuleehän mieleen niinku The Last of Us. Alku tästä, kun ollaan jos talossa, kotona, niinku. Se oli kyllä todella hyvä peli, se The Last of Us. Suosittelen kyllä hommaamaan. Ja The Last of Us Part 2, tai 2, miksi te nyt haluaa sanoa. Varmaan virallinen on silleen The Last of Us Part 2. Varmaan niinku, en ole ainakaan huomannut, että kovin moni varmaan ei kukkaan ei tehnyt sille, että niinku laittanut jatko-osan nimeksi niinku Part 2 tai sille. Täällä ei näytä olevan mitään. Ei. Ei vaikuta mitään, jos mä tuohon kävelen. Ois aika ollut sellainen yksityiskohtainen juttu. Pystyisikö mä käymään vessassa? No en pysty. Hellu reivaa. Vois tästä jakso tehdä ehkä joku 30 minuuttia pituuse. Katso nyt mihin kohtaan semmonen hyvä lopettaa. Bangkok Travel Guide. Bangkok, matkaopas. Perinpohjainen matkaopas Bangkokista. Värilliset kartat, paikallishistoriaa, kävelyreittejä, bussi- ja juna-aikataulut, päiväretkiä ja pitempiä seikkailuja. Hotellit, hostelit, baarit, yöelämä. Tämä kirja sopii sekä kokeneille Bangkokin kävelijöille että tähän Thaimaan pääkaupungin ensimmäistä kertaa tutustuville oppaassa. Oppaassa esitellään kaupungin kattavasti normaalista turistikohteesta tuntemattomampiin seikkailumahdollisuuksiin. Tutustu suureen palatsiin ja Rattanakosin saarella sijaitsevan pilaripyhättöön. Tutkija maistelee. Okei. Satushakin viikonlopputorin tarjonta etsi. Juon vaikka kokeile tukin kyytiä ja etsi sopiva levähdyspaikka seikkailujen jälkeen. Tämä paikallistieto toutta pursuavan oppaan avulla saat kaiken irti vierailustasi. Hetkonen, etsi. Mä en tiedä, onko tästä apua, kun mä luin tämän sillä. Mun muistaakseni tulee joku semmoinen kysymys tosta jutusta, että mä en tiedä, auttako tuo, jos mä luin tuon. Ja jos tulikin, niin mä en varmaan edes muista. Mistä sä safarilla te olitte näköjään? Torilla. Kaikki torille. Mikä paikka tää? Ainakin varmaan jotkut lumimaisemat on kyseessä, koska tommonen vähän niinku talvitakki päällä. Okei, siinä oli ne kuvat. Sillä on kyllä kaikenlaisia kameroita. Onko nämä kaikki kameroita? Sillä on Nathanin kuva. Tässä ei vielä oikein silleen tapahdu vielä paljon mitään, koska tämä vasta alkuun silleen tälle pelille. Mutta voin sanoa, että kyllä tässä alkaa tapahtumaan ajan myötä. Me ollaan vielä tämmöisessä normaalissa elämäntyylissä vielä meneillä. Okei, mennään varmaan alakertaan. Ei tällä näytä muuta olevan.
yläkerrassa. Ja kohta päästään pienelle nostalgiatripille. Aha. Wow, auto. Poliisiauto. Aina ne poliisit. Miksi poliisit? Tässä vaiheessa alussakin oli poliisit. Mitä ihmettä? Onko tää sattuma? Samoilta tekijältä kumminkin. Siellä on Elina. Läppärillä on tekemässä töitä näköjään varmaankin. Joo, tuli vähän. Joo, tuli vähän leikittyä. Hey, would you mind grabbing the food? I'm just wrapping up here. No, yeah, sure thing. No. Kuten näkyy, tossa on yksi nostalgia juttu. Ja se on PS1. Ja me kohta pelataan sillä. Spoiler. Warning. Hyvä spoiler warning. Sanoin sen ennen kuin etes sanoin, että hei spoiler. No ei se nyt mikään hirveä spoileri on. Näin kun nyt meni koko peli pilalle, kun paljasti tämän PS1 jutun. Voi voi. Mä en siis niinku yritä spoilata mitään hirveä suuria juttuja tässä pelissä. Jos joku ei vielä kattonut tätä. Finish it? Yeah. You know, it's probably too long and full of typos, but that's what editors are for, right? I'm starving. Looks good. Mm-hmm. So, how was it then? What? Huh? You got none of that. Oh, sorry. I'm sorry. How was your day? Oh, it was fine. Mm-hmm. Typical day in paradise. Mm-hmm. I got to pull a bunch of garbage out of a river. Mm. Yes. At least you got to go for a swim. Did you find any exciting garbage? Oh, it was brilliant stuff. It was a early 21st century truck. We got, apparently the natives called it a semi. Oh, dear Lord. So, boring stuff. Tell me about the article. Well, it started out as this fluff piece about tourism in Bangkok, but I don't think the magazine is going to like the angle that I'm taking, because everyone immediately commented about how rude the smog was, that it was like shock to the lungs. Here and stab with a fork. Oh, really? What? Just keep going. It was interesting. Oh. Yeah. Interesting. What's my article about? What? This one? Mm-hmm. Voiko tän tässä saada oikein ihmisiä? Kadon ihmisiä pankoissa, lennoista, painetaan vaikka ihmisistä. Bangkok. And the smog. And how they can't get a flight anywhere. And väärin. Mä en tiedä, pystykö tämä saamaan mitenkään oikeesti. I was in the ballpark, right? In a different state, but yeah, you were in a ballpark. Jameson asked you about that Malaysian job again. Jameson always asked me about the Malaysian job. Look, Nate, I really think that you should take it. You know what? I don't want it. Really. I mean, he doesn't have the permits. And we agreed we're not going to take that kind of work anymore. It's okay, just not worth it. It doesn't sound that risky. All right? If it's just a permit. No way. You could call Sullivan. You haven't seen him in about 2 years. Well, could we please drop this? Okay, I just don't want you to not take it because of me. I'm not taking it because of me, okay? I appreciate the gesture. It's just... I'm gonna go ahead and do the dishes. No, stop, I'll do them. No, you on. Did them last night. No, you cooked, I cleaned, it's fine. I mean, at least, let me try to earn it or something. Let me, play you for it. You'll play me for it? Yeah, your little TV game thing. I bet I can beat your high score. You think that you can beat my high score on my TV game thing? Yeah, I think you're scared now. You don't even know what it's called. I don't need to know what it's called.
I've seen you play. It's right. Jumping and running, and I have a natural talent for that. Really? So, what do you say, chicken? Is it a bet? Oh, wow. Okay, cowboy. Okay, watch and learn. Oh, I'm learning all right. Is this it? No, it has to load. Load? Yes. This is taking a really long time. You have no patience. When you turn something on, you expect it to... Okay, there we go. Crash Bandicoot. Is there a problem? No. No, just, they make it go. Push the start button. I knew that. All right. I got it. Okay, so wow. You want to run towards the camera. Run to the camera, got it. And damn. The circle button is your spin attack. Spin attack! Yep, and press X to jump. Right, which one's X? Tämä on kyllä nostalgia. Right, Pelata Crash 1. You'll want to jump over all the pins and the obstacles. Come on, that's like my thing. Oh no, minun hedelmäni. Ja mä oon, jos joku ei niinku tiennyt, niin mä oon pelannut niinku tälle kanavalle niin tuon Crash Bandicoot Dancing Trilogian kaikki kolme remasterointia. Oh god. Oho. Nää ohjaukset on niin sama kyllä niin ärsyttävät. Koska pitää ohjata nuolinäppöllä, ei pysty näillä analogissa omalla ohjaamaan. Juokse. Hop. Ei. Ei. What is that thing? A fox? A bandicoot. It looks like a fox. It's like a fox. Aika hyvä. Sä oot itse kuullut Nathan Drake pelissä PS4, että on PS1. Niin. No niin, let's go. Hui hui! Ahja! You ever seen a bandicoot? No, but I'm sure they don't wear sneakers. Okay, grab the fruit. What is the fruit? 100 gives you an extra life. Abo. 100? Ah! Hey. Huh? So why do you keep playing this? Because I'm really great. Eiku jaa tos aika loppu. Aika loppu. Ei oo ennen, kun mä oon tätä pelannut, kun mä oon varmaan kuollut niinku heti. Tää ohjaaminen on niin saakeli ärsyttävä, mutta peli on nostalginen. Oppi, jäi. Nyt on lähellä. Ei! Se on siinä! Oi, pääsin läpi. Oh. Yes. Eka löyriik, ilman kuolemia. En saanut. Ei täs lähelläkään ollu. What? Is that it? You asked for it. Oh, you gotta be kidding me. I practically had it. You can give it another shot. Come on, double or nothing. My car could really use a good cleaning. Are we gonna start the smack talk There's now? There's this mode called easy mode. I just switch it. It's way easier on Just keep talking. Keep talking. What are you gonna do? I'm warning you. What are you gonna do? I'm warning you. In real life, what can you do? I'm Show me. What can you I'm do in real you. Life? What do you think about that? Huh? Hey, are you happy? Yeah, of course. You? Really? Come here. Not open yet. We're closed. Come on, man. All right, I'm coming. Coming. Asshole. Yeah, can I help you?
Yeah, I'm, looking for my little brother. It's about your height, a little bit leaner, definitely less gray in the temples. Sam? It's good to see you again, Nathan. Sam! Oh, all right, take it easy, take it easy. How? I saw you get shot. Yes, you did. Right there. Huh? Jesus. Well, the doctors patched me up and they tossed me right back into the cell. Yeah, but I made calls. I checked everywhere. Everything I heard, everything I found, it all confirmed you were dead. Nathan, we killed a guard. Okay, so they wanted to see me rot in that cell for the rest of my life, and I nearly did. Jesus, Sam, like, man, if I had known, I swear to you, I would have come out. You would have come back. I know, Nathan. What's important now, though, is that I'm out. Hey, you still with me? Need some air. You're not gonna pass out on me or nothing, are you? I just might. It's a lot to digest, you know? But how did you get out? When did you get out? How'd you even get here? Find me? All right. Slow down. Hey? Have a seat. I wanna hear about you. Huh? Me? Yeah. What's to tell? Well, call some of your old contacts. Tell me some pretty crazy ass stories. Jeez, what crazy stories? Got shot, hanging from a derailed train in the Himalayas. Yeah, that actually happened. Come on, man, what did I miss? Jeez, Sam, where do I start? Start with the best part. El Dorado, Sambala, Viper. Ehkä Sambala, koska mun mielestä oli aika hyvä paikka kaikista näistä kolmesta, vaikka kolmannen mun suosikki. Breaking into this Turkish museum to steal his oil lamp. Oil lamp? It was an artifact from Marco Polo's lost treasure fleet. Kublai Khan's treasure. Yeah. And as it turns out, there was a whole hell of a lot more on those ships than just treasure. I mean, what can I say? Another lost city destroyed, and we made it out alive. Barely. Unbelievable. Yeah, it was. I wish you could have been there. No, it's literally unbelievable. You tell me you stumble upon yet another archaeological gold mine, and somehow you manage to walk away with nothing. Yeah, well, it's a story of my life, I guess. But, you know, I managed to grab a few trinkets here and there. Mm-hmm. Paid off the car, the house, engagement ring. Engagement ring. I'm married. I can't believe Elena from the stories. That's my wife. You gotta come meet her tonight. Dinner at my place. You're coming to dinner. I can tell her all about you. Should I tell her all about you, Nathan? I'm in a lot of trouble here. What? What are you talking about? What kind of trouble? Does the name Hector Alcazar ring a bell with you? Yeah, he's the drug lord. Mm-hmm. Butcher of Panama, right? Why? It's a funny story, but, last year he was my cellmate. So this is how I got out of prison. Rain tonight. Samuel, come here. Listen. Guards. They're singing. Well, they're probably drunk. Perhaps. But they are content. How can they be content with their small lives and miserable jobs? I mean,
they had wives to go home to. What do we got? Hmm? No offense. We have ambition. Oh. And when we get out of here, that ambition will take us to places these idiots cannot even imagine. Yeah, well, amen to your optimism. What will you do when you get out, Samuel? That's if I get out of here. I'm sure you can imagine. I can. But I want to hear you say it. I will find the greatest pirate treasure of all time, which I am sure you are sick of hearing about by now. Oh, no. The tale of Henry Avery and his 400 million in jewels and gold has become a sweet lullaby for me. Do you really think you can find it? Given the opportunity? Absolutely. Ambition. What is that Avery quote? I am a man of fortune, and I must seek my fortune. I like how he thinks. What the hell was that? The opportunity of a lifetime. Señor Alcázar, un gusto verlo. Segmento aquí. Oh. ¿Qué hacemos con él? Samuel, are you ready to seek your fortune? Yeah. Vámonos. No niin, luku 5, Hector Alcázar. Mutta meetkö tästä ensi kerran? Ei tullut. Mä sanoin, että tää jakso silleen, että ehkä joku 30 minuuttia, mutta no, tästä tuli pikkusen lyhyempi, mitä sanoin, mutta no, tää on silleen ihan hyvä kohta silleen lopettaa. Mutta tässä jaksossa sitten tulee vähän enemmän sitten tätä toimintaa, kun nämä pari jaksoa on ollut vähän tämmöstä chill-menoa, tämmöstä rauhallista menoa, normaali elämä, mutta nytten me päästään jälleen kerran yhteen vankilapakoon niin sanotusti. Mutta kiitos kun katsoitte, muistakaa panna tykkäsnappi, jos piditte videosta, ja tilatkaa kanava, jos kiinnostaa videot ja kaikenlaiset läpipeluut. Ja ilmoituskello on ihmeessä päälle, niin saatte ilmoituksen uusista videoista, ei muuta, meikäläinen oli Temetsu, kuten aina. Nähdään ensi kerran, kun jatketaan Uncharted 4 läpipeluut. Mutta ei muuta, se on meikän puolella sitten. Moi moi!